Oppitunti 1. Työmahdollisuuksien tutkiminen. Kuulin hiljattain Urkurin työpaikasta kirkossa. Kuulostaa kiehtovalta. Sen täytyy vaatia paljon musiikillista lahjakkuutta. Todellakin. Kuvittele soittavasi kauniita virsiä joka sunnuntai. Se olisi antoisaa. Todellakin. Soitatko itse mitään instrumentteja? Soitan vähän pianoa, mutta en ole urkuri. Entä sinä? Olen aina halunnut oppia soittamaan jotakin soitinta. Ehkä jonain päivänä pianoa. Se olisi ihanaa. Musiikki voi olla hyvin terapeuttista. Kyllä se toki voi olla. Työpaikoista puheen ollen, mitä muita vaihtoehtoja voisin mielestäsi tutkia? Voit harkita lastenhoitajan tai myyjän työtä. Molemmat voivat olla varsin palkitsevia. Lastenhoito kuulostaa houkuttelevalta. Lapset voivat olla todella hauskoja. Ne todellakin voivat olla. Lisäksi se antaa tilaa luovuudelle leikkiajassa. Olen samaa mieltä. Entäpä jos olisit myyjä? Onko se hyvä vaihtoehto? Se voi olla mahtavaa. Tapaisit paljon mielenkiintoisia ihmisiä ja oppisit myynnistä. Kuulostaa kiinnostavalta. Nautin vuorovaikutuksesta muiden kanssa. Juuri niin. Molemmat työt tarjoavat ainutlaatuisia kokemuksia. Olen huomannut, että sopeutumiskyky on välttämätöntä missä tahansa roolissa. Hieno huomio. Jokainen työ opettaa arvokkaita taitoja. Kyllä. Työskenteletpä sitten lasten tai asiakkaiden kanssa, jokainen kokemus on tärkeä. Ehdottomasti. Eri vaihtoehtojen tutkiminen voi auttaa sinua löytämään intohimosi. Oppitunti 2. Älykäs matkustaminen. Liikenne näissä kaupungeissa on tärkeä huomioida. Olen täysin samaa mieltä. Auton vuokraaminen olisi ihanteellinen tapa tutustua paikkoihin omaan tahtiin. Juuri niin. Se antaa meille joustavuutta vierailla vaikeammin saavutettavilla alueilla. Lisäksi voimme pysähtyä missä haluamme valokuvia tai välipaloja varten. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä kaupunkeja seikkailuamme varten? Kyllä, haluaisin kovasti tutustua rannikkokaupunkiin. Olen kuullut, että näkymät ovat upeat. Rannikko on kaunis. Voimme nauttia sekä maisemista että paikallisesta ruuasta. Ruokailusta puheen ollen, toivottavasti pääsen kokeilemaan tuoreita mereneläviä siellä ollessamme. Kuulostaa herkulliselta. Odotatko innolla jotain tiettyjä ruokia? Minulla on himo simpukkakeittoon. Se on klassinen rannikkoruoka. Loistava valinta. Minäkin kokeilen sitä. Parhaimmillaan se on meren rannalla. Ehdottomasti. Mikä vuodenaika mielestäsi on ihanteellinen tälle matkalle? Myöhäinen kevät olisi ihanaa. Sää on yleensä silloin miellyttävä. Olen samaa mieltä. Lisäksi kukat kukkisivat, mikä toisi väriä kuviimme. Voisimme myös tutustua paikallisiin markkinoihin. Niillä usein esitellään alueellisia erikoisuuksia. Kyllä, ja voimme tavata paikallisia käsityöläisiä ja oppia heidän töistään. Kuulostaa upealta suunnitelmalta. Mitä meidän pitäisi tehdä, jos kohtaamme vilkasta liikennettä?
Voisimme aina tutkia vähemmän suosittuja reittejä. Se saattaa johtaa meidät piilotettujen helmien luo. Se on loistava idea. Seikkailu löytyy usein syrjästä. Juuri niin. Olen jo innoissani tästä matkasta. Minä myös. Viimeistellään suunnitelmamme pian ja lähdetään tien päälle. Oppitunti 3. Matkakertomuksia. Hei, onko junan lähtö joskus viivästynyt matkalla? Voi, olen todellakin. Se voi olla uskomattoman turhauttavaa. Muistan yhden matkan, jossa odotin yli tunnin. Aika tuntui venyvän loputtomasti. Kuulostaa kamalalta. Antoivatko he mitään päivityksiä odotuksen aikana? Joskus, mutta usein epämääräisiä. Juna saapuu pian, vitsistä tuli vakiovitsi. Kuinka huvittavaa. Odottamisesta voi kai tulla komediaa, jos vain antaa sen tapahtua. Juuri niin. Aloin keksiä tarinoita junasta. Ehkä se oli jumissa liikenteessä. Tuo on aika nerokasta. Mielikuvitus voi muuttaa tylsyyden viihteeksi. Olen myös nähnyt ihmisten kääntyvän puhelimiensa puoleen saadakseen ajanhukkaa. Kyllä. Sosiaalinen media voi lyhentää odotusaikaa. Liityytkö mukaan? Niinpä. Muutama hauska video auttoi ajan kulussa. Nauru on parasta lääkettä, jopa odotustilanteissa. Ehdottomasti. Viivästyksistä puheen ollen, onko sinulla matkavinkkejä selveytymiseen? Pakkaan aina mukaan kirjan tai palapelin. Se pitää mieleni virkeänä. Hieno idea. Mielen aktivointi voi tehdä odottamisesta nautinnollista. Kyllä. Ja juttelen usein muiden matkailijoiden kanssa. Heidän tarinansa ovat kiehtovia. Se on totta. Uusiin ihmisiin tutustuminen voi johtaa odottamattomiin ystävyyssuhteisiin. Todellakin. Viivästykset eivät ehkä ole ihanteellisia, mutta ne voivat johtaa ikimuistoisiin kokemuksiin. Yritän pitää sen mielessä tulevilla matkoilla. Oppitunti 4. Kulinaarisia herkkuja. Täydellistä. Tiedän viehättävän pienen kahvilan, jossa on herkullisia voileipiä ja leivonnaisia. Kuulostaa herkulliselta. Minulla on aina hyvä ruokahalu. Tulet rakastamaan sitä. Voileivät on tehty tuoreesta artesaanileivästä. Artesaanileipää. Nyt huomioni on kiinnittynyt. Millaisia voileipiä he tarjoavat? Niillä on fantastinen valikoima. Yksi suosikeistani on kalkkuna karpalo. Kalkkuna ja karpalo. Kuulostaa täydelliseltä yhdistelmältä. Niin todellakin. Karpalon makeus tasapainottaa kalkkunan suolaisuutta. Tunnen sen melkein jo maistavani. Onko heillä kasvisvaihtoehtoja? Kyllä, he tekevät niin. Heidän avokaado-hummus-voileipänsä on varsin suosittu. Avokaado ja hummus. Kuulostaa uskomattoman terveelliseltä ja herkulliselta. Niin on. Heillä on myös upeita leivonnaisia, joita sinun on ehdottomasti kokeiltava. Leivonnaisia. Nyt puhut minun kieltäni. Mitä ne tarjoavat?
Heidän suklaakroissanttejaan pidetään legenda-arisina. Ihmiset tulevat kaikkialta niiden perässä. Suklaakroissantteja. Suklaa oli mahtavaa. Et tule pettymään. Ne ovat hiutaleisia ja täynnä täyteläistä suklaata. En malta odottaa, että pääsen käymään tässä kahvilassa. Mistä löysit sen? Ystäväni suositteli sitä, ja olen ollut koukussa siitä lähtien. Se on mahtavaa. Ystävät tietävät aina parhaat ruokapaikat. Juuri niin. Mennäänkö sinne nyt? Oppitunti 5. Innovaation henki. Olen lukenut Edisonin keksinnöistä. Hänen päättäväisyytensä on inspiroivaa. Ehdottomasti. Edison kohtasi monia epäonnistumisia, mutta hän ei lannistunut. Todellakin. Se on merkittävää. Takaiskuistaan huolimatta hän jatkoi keksimistä. Mikä oli hänen seuraava merkittävä keksintönsä noiden varhaisten epäonnistumisten jälkeen? Se oli gramofoni. Se muutti ihmisten kokemuksen musiikista. Se on kiehtovaa. Äänen tallentamisen idea oli mullistava. Kyllä, se järkytti monia ihmisiä. He kuulivat ääniä vielä pitkään puhumisen jälkeen. Kuinka mahtavaa! En voi kuvitella elämää ilman äänitettyä musiikkia enää. Juuri niin. Hänen keksintönsä raivasivat tietä tulevaisuuden teknologioille. On uskomatonta, miten yhden ihmisen sinnikkyys voi vaikuttaa yhteiskuntaan. Totta. Edison sanoi kuuluisasti, nerous on 1% inspiraatiota ja 99% hikeä. Tuo lainaus kuvaa täydellisesti hänen työmoraaliaan. Kova työ todella merkitsee. Niinpä. Epäonnistuneet kokeet olivat hänelle vain ponnahduslautoja. Oletko koskaan tuntenut oloasi lannistuneeksi tavoitteidesi tavoittelussa, kuten Edison? Olen. Mutta Edisonin matkasta lukeminen motivoi minua jatkamaan. Sama täällä. Se muistuttaa minua siitä, että takaiskut voivat johtaa menestykseen. Kyllä. Lisäksi Edisonilla oli yli 1000 patenttia. Se on hämmästyttävää. Hänen luovuutensa oli rajaton. Mitähän hän keksisi tänä päivänä? Hienoa teknologiaa. Ehkä älylaitteita tai puhtaampia energiaratkaisuja. Se voisi muuttaa maailmaa. Toivon voivani kanavoida osan tuosta kekseliäisyydestä. Minä myös. Inspiroikaamme toisiamme jatkamaan innovointia ja luomista. Oppitunti 6. Ulkonäön tuolla puolen. Oletko koskaan huomannut, kuinka usein ihmiset arvioivat ihmisiä ulkonäön perusteella? Kyllä olen. Se on varsin kiehtova ja joskus myös huolestuttava ilmiö. Ehdottomasti. Jotkut ihmiset näyttävät ensisilmäyksellä erittäin mukavilta, mutta he voivat olla ilkeitä tai julmia. Niin totta. Ulkonäkö voi pettää. Se kyllä pitää ihmisen varpaillaan. Muistan tavanneeni jonkun, joka vaikutti ystävälliseltä, mutta hänen käytöksensä oli aivan päinvastaista. Se on pettymys. Ihmisiä ei pitäisi arvioida pelkästään ulkonäön perusteella. Todellakin. Aito luonne paljastuu usein tekojen ja sanojen kautta.
Olen täysin samaa mieltä. Se saa minut arvostamaan niitä, jotka ovat hyväsydämisiä ja aitoja. Entä ensivaikutelmasi? Pidätkö niitä luotettavina? Vaikka he voivat olla oivaltavia, mieluummin tutustun johonkuhun ensivaikutelman ulkopuolella. Se on viisasta. Ihmiset usein paljastavat todellisen itsensä, kun olet heidän kanssaan enemmän vuorovaikutuksessa. Kyllä. Mielestäni on tärkeää olla ennakkoluuloton eikä tehdä hätiköityjä johtopäätöksiä. Se tuo mieleeni sanonnan, älä tuomitse kirjaa kannen perusteella. Erinomainen sanonta. Se kiteyttää täydellisesti ajatuksen syvemmälle katsomisesta. Miten yleensä lähestyt uusia ihmisiä? Yritän saada keskustelun aikaan ja löytää yhteisiä kiinnostuksen kohteita. Se auttaa murtamaan jään. Se on loistava strategia. Muiden kanssa vuorovaikutuksessa oleminen voi johtaa odottamattomiin ystävyyssuhteisiin. Ehdottomasti. Loppujen lopuksi jokaisella on tarina kerrottavanaan ulkokuorensa ulkopuolella. Hyvin sanottu. Ihmisten syvällisempi ymmärtäminen parantaa kokemuksiamme. Oppitunti 7. Ruoanlaitto tuoreista raaka-aineista. Olen samaa mieltä. Maku on intensiivisempi tuoreiden yrttien kanssa. Ehdottomasti. Oletko päättänyt, minkälaista basilikaa meidän pitäisi ostaa? Mielestäni basilika olisi loistava valinta ruokalajiimme. Makeaa basilikaa. Siinä on niin ihana tuoksu. Mitä me teemme? Mietin klassista pestoa. Se vaatii reilusti basilikaa. Pesto kuulostaa herkulliselta. Tarvitseeko siihen muita aineksia? Kyllä. Tarvitsemme myös valkosipulia, pinjansiemeniä ja parmesaanijuustoa. Kuulostaa mahtavalta. Pitäisikö meidän paahtaa pinjansiemenet ensin? Niiden paahtaminen parantaa niiden makua. Loistava idea. Lisään sen ostoslistallemme. Otetaanko myös valkosipulia? Ehdottomasti. Tuore valkosipuli voi todella nostaa ruuan makua. Samaa mieltä. Käytätkö sinäkin mieluummin ekstraneitsytoliiviöljyä pestoon? Ehdottomasti. Se lisää rikkaan, hedelmäisen vivahteen, joka täydentää basilikaa. Alan jo ajatella tätä ja jännittää. Minkä kanssa tarjoilisimme peston? Voisimme sekoittaa sen pastan kanssa tai levittää sen hyvän patongin päälle. Molemmat kuulostavat herkullisilta. En malta odottaa, että pääsen maistamaan luomastamme. Minä myös. Yhdessä kokkaaminen on aina hauska seikkailu. Oppitunti 8. Unen merkitys. Mainitsit, että unesi oli aluksi epäsäännöllistä. Kyllä, se oli. Olen kuitenkin asettanut itselleni säännöllisen nukkumaanmenorutiinit, ja sillä on ollut huomattava vaikutus. Kuulostaa hyvältä. Millainen on sinun iltarutiinisi? Alan rauhoittua tuntia ennen nukkumaanmenoa. Sammutan näytöt ja nautin sen sijaan hyvästä kirjasta. Se on fiksu strategia. Ruutuajan vähentäminen voi parantaa unenlaatua. Todellakin. Laitteiden sininen valo voi olla melkoisen häiritsevää. Olen samaa mieltä.
Miten lukeminen ennen nukkumaanmenoa on vaikuttanut uneesi? Se on auttanut minua rentoutumaan. Huomaan, että nukahdan nyt nopeammin. Se on mahtavaa. Minunkin pitäisi kokeilla lukemista yöllä. Ehdottomasti sinun pitäisi. Millaisista kirjoista pidät? Rakastan dekkareita ja jännitysromaaneja. Ne ovat mukaansa tempaavia, mutta eivät liian stimuloivia. Täydellinen valinta. Hyvä mysteeri voi pitää mielen kiehtovana, mutta rauhallisena. Entä lukutottumuksesi? Onko jokin tietty genre, johon pidät? Nautin fantasiasta. Se antaa minulle mahdollisuuden paeta eri maailmoihin. Fantasiakirjat voivat viedä sinut mukanaan. Luetko myös muita kirjoja? Luen silloin tällöin itseapukirjoja. Ne tarjoavat arvokkaita oivalluksia. Se on loistava tapa kasvaa. Oletko löytänyt tekniikoita, jotka auttavat sinua nukkumaan vielä paremmin? Kyllä. Teen myös kevyesti venyttelyä ennen nukkumaanmenoa. Se rentouttaa lihaksiani. Venyttelystä voi olla hyötyä. Se vapauttaa jännitystä pitkän päivän jälkeen. Juuri niin. Uskon, että itsestä huolehtiminen parantaa yleistä hyvinvointia. Olen täysin samaa mieltä. Johdonmukaisuus näyttää olevan avainasemassa hyvien tapojen luomisessa. Ehdottomasti. Nyt herään aina virkeänä ja valmiina päivään. Rutiinisi kuulostaa inspiroivalta. Aion ehdottomasti toteuttaa joitakin näistä strategioista. Oppitunti 9. Suuri keksiseikkailu. Lusikoimme taikinaa pellille isoilla teelusikaloilla. Kyllä, meidän on varmistettava, että niillä on riittävästi tilaa levitä. Ehdottomasti. Tästä satsista pitäisi tulla aika reilu. Minkä tyyppisiä sipsejä käytämme? Taisimmepa valita suklaahippuja. Ne ovat aina suosikkejamme. Suklaahippuja on klassikko. Saattaisin lisätä pähkinöitä tuomaan rapeutta. Loistava idea. Pähkinät voivat antaa mukavan rakenteen. Täydellistä. Nyt kun kaikki on valmiina, asetamme ajastimen 18 minuutiksi. Vain 12 minuuttia. Tuntuu kuin odottaisi ikuisuuden. Tiedän. Tuoksu on niin houkutteleva. Mitä teemme odottaessamme? Voisimme siivota vähän tai suunnitella seuraavaa leivontaseikkailuamme. Suunnittelu kuulostaa hauskalta. Ehkä seuraavaksi voisimme kokeilla brownien tekemistä. Browniet olisivat ihania. Pehmeitä ja täyteläisiä suklaan ystävän unelma. Juuri niin. Suklaasta puheen ollen, onko sinulla koskaan ollut katastrofaalista leivontakokemusta? Niin todellakin. Kerran erehdyin sekoittamaan suolan sokeriin kakkureseptissä. Voi ei. Miten siinä oikein kävi? Sanotaanpa vain, ettei se ollutkaan sellainen herkku, jonka olin kuvitellut. Sen on täytynyt olla järkytys. Olet varmasti oppinut arvokkaan läksyn. Todellakin. Tarkista aina ainesosat kahdesti. Viisas neuvo. Keksimme ovat luultavasti jo melkein valmiita. En malta odottaa. Ajastimen täytyy piipahtaa ihan minä hetkenä hyvänsä.
Kuvittele, mikä herkullisuus meitä odottaa. Katsotaanpa. Oppitunti 10. Luonnon muistomerkit. Tiesitkö, että tällä alueella kasvaa satoja omenapuita? En tiennytkään. Miten kauniin näy ne luovatkaan. Nämä omenapuut ovat sopivin muistomerkki alueen rikkaalle historialle. Näen, miten ne edustavat elämää ja kasvua. Se on varsin runollista. Juuri niin. Ne seisovat pystyssä muistuttaen meitä menneisyydestä ja kantaen samalla hedelmiä tulevaisuutta varten. Kuinka kiehtovaa. Onko näiden puiden taustalla jokin erityinen tarina? Kyllä. Monet niistä istuttivat varhaiset uudisasukkaat toivon ja selveytymisen symboleina. Se on todella inspiroivaa. Jokaisella puulla täytyy olla ainutlaatuinen tarina. Juuri niin. Mietin usein perheitä, jotka hoitivat heitä. Heidän perintönsä elää jokaisen korjatun omenan myötä. Näiden puiden merkityksestä keskusteleminen saa minut arvostamaan niitä entistä enemmän. Luonnolla on syvällinen kyky yhdistää meidät perintöömme. Ehdottomasti. Haluaisitko maistaa omenoita, kun olemme täällä? Rakastan sitä. Tuoreet omenat suoraan puusta ovat parhaita. Poimitaanpa muutama ja nautitaan välipala tämän kauniin katoksen alla. Täydellistä. En malta odottaa, että pääsen maistamaan historian makeutta. En minäkään. Tämä on seikkailu, joka yhdistää luonnon ja tarinan kerronnan. Oppitunti 11. Kokemuksen päivittäminen. Kuulin, että meillä saattaisi olla mahdollisuus päivittää huoneemme. Kuulostaa jännittävältä. Millaisia päivityksiä on saatavilla? Vastaanottovirkailija mainitsi joitakin vaihtoehtoja, mukaan lukien sviitin, josta on paremmat näkymät. Sviitti. Kuulostaa upealta. Mitä muuta heillä oli tarjottavanaan? Huoneessa on myös oma parveke. Kuvittele siemailevasi kahvia maisemista nauttien. Kuulostaa ihanalta. Haluaisin rentoutua ulkona. Lisäksi mukavuuksien pitäisi olla paljon mukavampia päivitetyissä huoneissa. Millaisista mukavuuksista puhumme? Sviitissä on erillinen oleskelutila ja suurempi kylpyhuone, jossa on kylpyamme. Kylpyamme. Nyt huomioni on sinulla. Se olisi täydellinen rentoutumiseen. Juuri niin. Pitkän tutkimusmatkailun jälkeen se olisi taivaallista. Onko päivitys mielestäsi lisäkustannusten arvoinen? Hyötyjen valossa uskon sen olevan erittäin arvokas. Olen samaa mieltä. Pieni luksus voi parantaa koko kokemusta. Lisäksi se voi johtaa upeisiin muistoihin. Kyllä. Kuvittele, mitä kuvia voisimme ottaa tuolta parvekkeelta. Kauniita kuvia ja unohtumattomia hetkiä kuulostaa voitolta. Olen täysin sen kannalla, että tästä lomasta kannattaa ottaa kaikki irti. Pitäisikö meidän kysyä vastaanottovirkailijalta lisätietoja päivityksistä? Kyllä. Tutkitaan vaihtoehtojamme ja tehdään päätös. Minä otan johdon. Loppujen lopuksi minulla on neuvottelutaidot. Oppitunti 12.
Rajojen luominen tuottavuudelle. Ehdottomasti. Erillinen työpöytä auttaa luomaan rajan työn ja kodin välille. Olen täysin samaa mieltä. Nimetty työtila voi parantaa keskittymistä. Niin todellakin. Se viestittää aivoillesi, että on aika työskennellä. Juuri niin. Mitä haasteita olet kohdannut työskennellessäsi kotoa käsin? Minun on joskus vaikea irrottautua työtilasta. Se voi tuntua loputtomalta. Se on yleinen ongelma. Miten sinä hoidat työ- ja yksityiselämäsi tasapainon? Asetan itselleni tarkat työajat. Kun ne ovat ohi, yritän kirjautua kokonaan ulos. Kuulostaa tehokkaalta. Minäkin luon mieluummin rutiinin. Rutiinit voivat olla erittäin hyödyllisiä. Millaisia sinun rutiinisi ovat? Yleensä aloitan päiväni kupillisella teetä ja kevyellä lukemisella ennen kuin ryhdyn töihin. Ihana alku. Onko sinulla jokin tietty kirja, josta pidät? Yleensä luen jotain motivoivaa. Se antaa minulle piristysruiskeen päivään. Loistava valinta. Voisin kokeilla sisällyttää sen aamuihini. Sinun pitäisi. Positiivinen ajattelutapa luo pohjan tuottavuudelle. Tuottavuudesta puheen ollen, onko sinulla vinkkejä häiriötekijöiden minimoimiseksi? Käytän melunvaimennuskuulokkeita. Ne auttavat minua keskittymään paremmin. Se on fiksua. Musiikki voi myös luoda keskittyneen ympäristön. Kyllä. Nautin instrumentaalimusiikin kuuntelusta työskennellessäni. Pidän enemmän ympäristön äänistä. Ne luovat mukavan taustan häiritsemättä. Kuulostaa houkuttelevalta. On tärkeää löytää itselle parhaiten sopiva vaihtoehto. Ehdottomasti. Erillisen työpöydän ja hyvien tapojen avulla tuottavuus voi nousta pilviin. Oppitunti 13. Verovapaat herkut. Ostan aina suklaata ja hajuvesiä verovapaista myymälöistä. Nuo ovat loistavia valintoja. Verovapaat ostokset tarjoavat erinomaisia tarjouksia, eikö niin? Kyllä, se on. Hinnat ovat usein paljon alhaisemmat kuin tavallisissa kaupoissa. Ehdottomasti. Millaisia suklaita yleensä valitset? Pidän enemmän klassisista merkeistä, kuten sveitsiläisestä suklaasta. Se on aina herkullinen herkku. Sveitsiläinen suklaa on klassikko. Pidän tummasta suklaasta hedelmäisillä täytteillä. Tumma suklaa on hienostunutta. Onko sinulla suosikkimerkkiä? Rakastan todella tuotemerkkejä, jotka käyttävät tuoreita, luonnollisia ainesosia. Ne maistuvat paljon paremmilta. Olen samaa mieltä. Laatu ratkaisee kaiken. Entä hajuvedet? Rakastan uusien tuoksujen tutkimista. Verovapaissa myymälöissä on usein eksklusiivisia tuoksuja. Se on totta. Nautin eri hajuvesien kokeilemisesta ennen päätöksen tekemistä. Se voi olla melkoinen aistillinen seikkailu. Oletko löytänyt suosikkituoksun äskettäin? Kyllä, löysin raikkaan sitrushedelmien tuoksun. Se on täydellinen lämpimään säähän. Kuulostaa ihastuttavalta. Etsin aina jotain kevyttä ja kukkaista.
Kukkaistuoksut ovat ihania. Ne voivat olla niin virkistäviä. Juuri niin. Ostan usein uuden tuoksun matkamuistoksi. Hieno idea. Se pitää muistot elossa. Ehdottomasti. Joka kerta kun käytän sitä, muistan matkani. Tutkitaanpa verovapaata myymälää ennen lentoamme. Oppitunti 14. Kulinaarisia seikkailuja. Ne kuulostavat kaikki niin hörkullisilta. Katsokaa noita herkullisia ruokia. Todellakin. Vesi nousee kielelle jo pelkästään tuoksuista. Ruuasta puheen ollen, entä Kambodža? Tiedätkö mitään erityistä heidän ruokakulttuuristaan? Kyllä. Kambodsalainen keittiö on kiehtovaa ja melko monipuolista. Makuja on runsaasti. Olen kuullut, että fish amokia kannattaa ehdottomasti kokeilla. Mitä se tarkalleen ottaen on? Kalaamok on perinteinen karriruoka, joka valmistetaan kalasta ja kookosmaidosta. Kuulostaa uskomattomalta. Tarjoillaanko sitä riisin kanssa? Kyllä, tyypillisesti höyrytetyn riisin kanssa. Se on kermaista ja tuoksuvaa ja todellinen herkku. Voin vain kuvitella. Onko muita ruokia, joita meidän kannattaisi kokeilla? Ehdottomasti. Alokolak on toinen fantastinen ruokalaji. Siinä on marinoitua naudanlihaa, joka tarjoillaan kirpeän kastikkeen kera. Kuulostaa maistamisen arvoiselta. Rakastan rohkeita makuja sisältäviä ruokia. Tulet arvostamaan makean ja suolaisen tasapainoa tässä annoksessa. Nam. Minun täytyy kokeilla sitä. Onko olemassa jotain ainutlaatuisia jälkiruokia? Kyllä. On olemassa jälkiruoka nimeltä Num Ansom, joka on banaaninlehtiin kääritty riisikakku. Kuulostaa kiehtovalta. Rakastan mielenkiintoisen tekstuurin omaavia jälkiruokia. Kannattaa ehdottomasti kokeilla. Se on usein täytetty makeutetulla kookokoomussella. Makeutettu kooks. Nyt huomioni on sinulla. Minä kyllä pidän makeista herkuista. Siinäpä se henki. Uusien ruokien kokeileminen on aina seikkailu. Pidetään silmämme auki näiden kambodsalaisten herkkujen varalta tutkiessamme aluetta. Oppitunti 15. Tiimityöskentely ja tuki. Tarkistin juuri heidän verkkosivujensa päivitykset. Kaikki näyttää hyvältä. Hienoa kuulla. Tiedän, että he työskentelivät ahkerasti noiden muutosten eteen. Ehdottomasti. On vaikuttavaa, kuinka nopeasti he ottivat palautteen käyttöön. Todellakin. Käyttäjäkokemus näyttää parantuneen merkittävästi. Jos jollakulla on kysyttävää, hän voi aina ottaa yhteyttä yhteydenottolomakkeen kautta. Kyllä. Se on todella hyödyllistä. Kerro, jos tarvitset apua omassa osassasi. Kiitos. Arvostan tarjousta. Yhteistyö helpottaa asioita. Juuri niin. Tiimityöskentely usein lisää luovuutta ja tuottavuutta. Luovuudesta puheen ollen, oletteko kokeilleet ideointitekniikoita seuraavaa tapaamistamme varten? Kylläpä olen. Mielekartta voi olla hauska tapa ideoida yhdessä. Hieno idea. Visuaaliset elementit auttavat usein ajatusten jäsentämisessä.
Lisäksi se voi johtaa odottamattomiin yhteyksiin. Ideat voivat virrata vapaammin. Odotan innolla, mitä keksimme. Tästä tulee jännittävää. Entäpä hauska aloitusaktiviteetti kokoukselle? Tykkään tästä ideasta. Nopea jäänmurtaja voisi saada kaikki mukaan. Kyllä. Ehkä voisimme pyytää kaikkia jakamaan jonkin viimeaikaisen menestystarinan. Kuulostaa motivoivalta. Menestyksen juhliminen voi luoda positiivisen ilmapiirin. Ehdottomasti. Viimeistelkäämme esityslista ja lähettäkäämme se. Hienoa. Luonnostelen sen nyt ja jaan sen kanssamme palautetta varten. Oppitunti 16. Kuninkaallisten mysteerien selvittäminen. Oletko koskaan ajatellut, kuinka vaikeaa olisi tutkia kuningasperheen murhaa? Tuo on kiehtova pointti. Panokset ovat uskomattoman korkeat, sekä poliittisesti että sosiaalisesti. Juuri niin. Paljastettavana olisi niin monta tasoa, todisteista motiiveihin. Ja kaiken tämän keskellä yleinen mielipide voi mutkistaa asioita entisestään. Oletko kuullut Anna Andersonista ja hänen väitteistään, jotka liittyvät kuninkaalliseen perheeseen? Kyllä. Hän väitti olevansa Anastasia, Venäjän viimeisen tsaarin tytär. Oli myös mahdollista todistaa, että Anna Anderson ei ollut oikea Anastasia. Kyllä. DNA-testaus lopulta osoitti hänen väitteitään vastaan. On kiehtovaa, miten tiede voi ratkaista tällaisia historiallisia mysteerejä. Ehdottomasti. Ihmiset ovat ehkä halunneet uskoa hänen tarinaansa todisteista huolimatta. Kuninkaallisten mysteerien lumovoima voi vangita mielikuvituksen, eikö niin? Todellakin. Se on sekoitus tragediaa, juonittelua ja identiteetin etsintää. Mikä mielestäsi motivoi ihmisiä tukemaan Annan väitteitä? Luulen, että se oli toivo kadonneen perillisen paluusta menneisyyden takaisin saamiseksi. Tuo tunne voi olla voimakas. Se luo yhteyden historiaan. Kyllä. Ihmiset rakastavat selveytymistarinoita ja sitkeyttä, erityisesti kuninkaallisten keskuudessa. Lisäksi kuninkaallisia perheitä ympäröivä draama herättää aina huomiota. Juuri niin. Kuninkaallinen mysteeri pitää meidät jännittyneinä ja jännittyneinä. Nyt tunnen inspiraatiota tutkia lisää kuninkaallisia historiallisia henkilöitä ja heidän juonittelujaan. Oppitunti 17. Paikallisten käsityöläisten tukeminen. Se on loistava tapa löytää ainutlaatuisia kappaleita ja samalla tukea yhteisöä. Olen täysin samaa mieltä. Jokaisella esineellä on tarina takanaan. Juuri niin. On palkitsevaa tietää, että ostoksesi auttaa paikallisia käsityöläisiä menestymään. Kyllä. Oletko nähnyt mitään, mikä kiinnitti huomiosi? Huomasin myyjän, joka myy kauniisti tehtyä keramiikkaa. Se on upeaa. Keramiikkaa. Kuulostaa ihanalta. Käsin tehdyt esineet lisäävät niin paljon luonnetta. Niin ne todellakin tekevät. Onko sinulla suosikkia skartelulajia? Rakastan käsin tehtyjä koruja. Niiden monimutkaiset kuviot kiehtovat minua aina. Korut ovat niin henkilökohtainen valinta. Mitkä tyylit vetoavat sinuun eniten?
Pidän minimalistisista malleista, erityisesti sellaisista, joissa on käytetty luonnonmateriaaleja. Luonnosta inspiroituneet asusteet ovat tyylikkäitä ja ajattomia. Ehdottomasti. Ne yhdistävät eleganssin ja ripauksen ainutlaatuisuutta. Sinun täytyy käydä kurkkaamassa tuo korukoju tuolla. Näin siellä kauniita koruja. Teen niin. Paikallisten käsityöläisten tukeminen on palkitsevaa. Lisäksi se on paljon järkevämpää kuin massatuotettujen tuotteiden ostaminen. Kyllä. Jokainen ostos tuntuu yhteydeltä luojaan. Juuri niin. Oletko koskaan tavannut käsityöläistä ja kuullut hänen tarinansa? Olen. On inspiroivaa kuunnella heidän intohimoaan ja omistautumistaan. Se lisää ostoksen arvoa niin paljon. Todellakin. Tutkitaanpa ja löydetään aarteita kotiin vietäväksi. Hieno idea. Kuka tietää, mitä ainutlaatuisia kappaleita saatamme löytää tänään? Oppitunti 18. Muutoksen läpikäyminen. On mielenkiintoista ajatella, miten pysymme yhdessä koko elämän. Kyllä, se on. Uskon kuitenkin, että joskus ihmiset muuttuvat vanhetessaan. Se on aivan totta. Elämän kokemukset voivat muokata yksilöitä odottamattomilla tavoilla. Juuri niin. Henkilökohtaisen kasvun myötä prioriteetit voivat muuttua. Se on järkevää. Myös ihmissuhteissa sopeutuminen näihin muutoksiin vaatii vaivaa. Ehdottomasti. Viestintä on ratkaisevan tärkeää näiden muutosten kanssa navigoitaessa. Oletko koskaan kokenut ystävyyssuhteen, joka on muuttunut ajan myötä? Niin on. Läheinen ystäväni muutti toiseen kaupunkiin, ja vähitellen menetimme yhteydenpidon. Se voi olla vaikeaa. Etäisyys usein muuttaa ihmissuhteita. Niin on. Vaalin edelleen yhteisiä muistojamme, vaikka olemmekin kasvaneet erilleen. Se on terveellinen näkökulma. On tärkeää arvostaa menneisyyttä. Kyllä. Vaikka eteenpäin siirtyminen voi olla tuskallista, se mahdollistaa uusia yhteyksiä. Uudet yhteydet voivat tuoda uusia kokemuksia ja näkökulmia, eikö niin? Ehdottomasti. Elämässä on kyse muutoksen hyväksymisestä samalla kun kunnioitetaan sitä, mikä on ollut. Hyvin sanottu. Miten pidät yhteytesi vahvoina elämänmuutoksista huolimatta? Yritän ottaa säännöllisesti yhteyttä, vaikka vain lyhyellä viestillä. Yhteydenpito osoittaa, että välität. Pienilläkin eleillä on merkitystä. Niin ne todellakin tekevät. Kyse on laadusta, ei määrästä. Olen samaa mieltä. Jokainen yhteys, kestostaan riippumatta, rikastuttaa elämäämme. Kyllä. Yhdessä opimme ja kasvamme, vaikka polut eroaisivatkin. Siinä piilee elämän kauneus, muutoksen hyväksyminen ja muistojen vaaliminen.